Hyvää huomenta tällä kertaa Himokselta. Eksyttiin tänne Joni ja Laurinkaa vähän laskettelemaan. Ja oikeastaan eilen saatiin idea, että tullaan tänne. Ja nyt me ollaan täällä aurinkoista. Upea päivä kyllä tiedossa. 3 päivälippua. That feels good! Ja hyvältä tuntuu kyllä, aika lyhyet rinteet, mutta niin kauan kuin se mäki kestää, niin kauan se on hauska. Eli nyt löydettiin tällainen 15 euron buffa ja kyllä kelpaa. Nyt tuntuu laske. No ihan mahtavaa, pitkästä aikaa, eka kerta vuodessa. Ja kyllä se pitää niinku saada muutama kerta siihen vuoteen. Ja tuonne parkkeihin pitäisi päästä ja pari hyppy heittää. Eikä pari voltin lähetä tänään liikenteen. Nautittuna. Tuli urheiltua niin paljon, että itselle ei kyllä toi tatsa lähtenyt kyllä mukaan. Tällä kertaa mennään vaan tämmöseen Coca-Colaan. On tää tatsa kyllä ihan järjetön nautinto ja saatiin ihan törkeen hyvä idis. Meidän tehtävä on nyt kevään aikana, nyt seuraavan parin viikon aikana, tehdään bucket list, johon me laitetaan joku 1000 asiaa, jotka me aiotaan suorittaa. Niin siitä tulee kyllä makea. Katsotaan mitä me keksitään. Automatka on hyviä aikaa ideoida. Aurinko pikkuhiljaa laskemassa ja rinteet mukavasti sulaa. Toka kertaa sama hissi. Hissit menee kiinni 5 minuutin päästä. Vika lasku, aurinko nätisti laskeutuu tuolla alhaalla. Hyvä päivä ollut ja jalat aika pikkuhiljaa ja tuntuu, että on tehnyt jotain. Jep, ihan uskomaton fiilis. Et oli kyllä ihan mahtava idea. Lähettiin tälleen spontaanisti yhden päivän reissulle Himokselle. Ei olisi vaan paremmin voinut käyttää tätä Intin lomapäivää. Hissitkin nyt ehtinyt sammuu. Ei ehkä oltu tänään ekan rinteessä, mutta ainakin vikan rinteessä. Upea auringonlasku. Ja sit vaan 3 kotiin kohti. Ja näin Himos ja auringonlasku jää taakse. Drone oli messissä, mutta niin ei saatu ilmaa, kun pädi ei toiminut ja kännykästä loppu akku. Joskus käy näin. Nyt reilu pari tunnin reissu himaa päin. Kaijas, jota korkkas jo Red Bullit, et jaksaa painaa pimeessä tän matkan, mut eikä me selvitä. Ja tuolta alhaat vasemmalle. Kello lähestyy, tai oikeastaan kello on tasan 22.30 ja meidän reissu alkaa pikkuhiljaa ole finaalissa tämän päivän osalta. Saatiin bucket listiä tehtyä, ei päästy ihan 300, mutta ihan varmasti yli 200 juttua. Mutta se on ihan toisen videon aihe. Tulee kyllä makea kesä. Oota innolla, että pääsee korkkaamaan noita bucket list juttuja. Kiitti äijät, hei, seurasta. Ei mitään, oli mahtava saada sut messiin. Thank you.
pääsiäisloma on pikkuhiljaa taputeltu. Ihan pari minuuttia, niin mä lähden Santahaminaa kohti. Mut ennen sitä katsaus, miten mä pärjäsin ekalla viikolla mun 12 viikon tapojen haasteessa. Ja mä jaan nyt teille mun screenin tästä, niin näette ton Excel-taulukon. Ihan kertauksena mun tavoitteena on se, että 15.6. kun mä herään, niin mulla on tapana se, että mä luen joka päivä tunnin, mä treenaan joka päivä tunnin ja mä syön hyvää aitoa ruokaa 6 kertaa viikossa tai 6 päivän viikossa ja sit 1 herkkupäivä siihen. Katsotaan, miten ensimmäinen viikko meni. Eli mun tavoitteena oli treenata 5 kertaa puoli tuntia, syödä 5 päivänä pelkkää hyvää ravitsevaa ruokaa, ei mitään roskaruokaa, ei mitään herkkuja, ja opiskella 5 päivänä viikossa puoli tuntia. Treeni 6 päivän tuli vedetty, yli 1.5 tunnin treeni, aika tollanen niin kehonpainoharjoitteinen. Oli niin inti aamuliikuntoi, ne mä laskin tähän mukaan, ja sitten pari omaa tollaista oman kropan treeniä kuvassa. Aika vähän tuli aikaa, 3.5 tuntia, mut 6 treenikertaa, tästä on hyvä lähteä parantaa. Sitten ruoka. Viikonloppuna tuli syötyä herkku, vähän kakkuu, jäätelöä, suklaat, kakkuu, lettuja, jäätelöä, otin kuvailleen tossa letunpaistoa, niin sieltä tuli vähän herkuteltua, mutta niin tavoite oli 5. Päästiin siihen. Opiskelu, tää oli ylivoimaisesti paras näistä. 6 päivänä lähes tunti, vähän yli tunti päivässä, 6 tuntia 15 minuuttia yhteensä. Pääsin tavoitteisiin, että ensi viikolla mulla on ihan samat tavoitteet kuin tällä viikolla. Mä haluan luoda sen pohjan ja sitten vähitellen lisää niitä päiviä, mitä mä teen intensiteettiä ja sitä pituutta. Mulhan on tässä aika paljon muutakin tässä Excel-taulukossa ja tätä on niinku hauska seurata, mutta mennään näihin juttuihin myöhemmin, koska nyt mulla on kiire Santahaminaan, joten ei muuta kuin, että on rohkea, uskalla innostua.